No niin, ollaan täällä. Ja tänään testissä otan kamera vähän tonne päin. Ja tänään tulee taas tänne video alle. Tulee Minecraftin serveristä taas pikkutieto, niin kuin viime videossa tuli pikkutieto. Niin tänään on testissä siis ranskalaiset teriyaki lihalla. En muista mistä mä ostin nää sieltä Street Food Fiesta Pieksämäki tapahtumasta. Joku aasialainen se on siis. Ja maistetaan. Mm. Näin, niin te näette. Mm. Mä siirrän tästä pikkusen kameraa. Okei. Okay. Okei. Odotan. Mitäs mun kamera tekee? Sitten mulla on vielä... Mm. Odotan. No niin, tulipas tästä. Teriyaki lihaa sisään. Ja tulinen, se on tulinen. En tiedä paljonko tässä on tuota chiliä, mutta jonkun verran tässä on. Ja sitten mulla on vielä tämä. Tässä lukee Ramun Strawberry Hatakosen. Tää on mansikkajuoma, niin aukaistaan tämäkin täällä. On tilaa tänne. Tää on siis sellainen. Pitäis painaa. Otetaan vasari. Eiku, otetaan, meneekö se sille? Ei mene. Se oli viimeksikin vähän, oi vittu, se oli viimeksikin vähän hankalaa aukaista. Mä muistan. Vittu, tota on kyllä vitu hankalaa aukasta, mutta tuli auki. Tuli. Mm. Toi on kyllä aika mielenkiintoinen maku tässä. Tai jättä Uulillekin semmoisen hyvän maun. Tekis mieli syyä itsesi. Tommonen. Otetaan vielä tästä vielä. Oh, what the fuck. Meinas tippua kaikki hommat. Perkele. Pitäpäs vähän nosta. Vähän kamera. Ei kun siis vähän pitäis nostaa, kun mulla on vähän eri systeemi tällä hetkellä, niin kuin oli viime videossakin. Tässä näkyy. Nämä on siis aasialainen. Ei ole mitään niinku erikoista, mutta hyvä se on. Ja varoitus, älä koske silmiä, jos sulla on sormissa vähän chiliä, älä koske. Ei mulla nyt harkka ole. On kyllä vitun jees. Se olisi erikoista, jos Suomessa ruokapaikat tarjosi tätä niin kuin omalla tyylillä. Ja siinä on semmosia teriyaki-lihaa, siis perusliha. Mm. En mä edes tiedä, miksi tää nimi on teriyaki, mutta oi vittu, jostakin syystä se on. Mm. Mm.
Vähän polttele. Mm. Mutta mä syön kylmänä, koska mä en viiti laittaa tonne mikroaaltouuni, koska nämä ranskalaiset ja teriyaki on tehty valmiiksi. Ja sitten on se kastikke laitettu vaan päälle. Jos mä nyt laitan sinne, sitten se pilaa sen kastikkeen, koska se kastikke tulee lopussa. Tulee siis päälle, eli lopussa. Mutta oi, tällä mennä. Ei oo mainosvideo, mutta mm. Ja tänään tulee se video, tulee tosi, tulee siis heti kun mä lopetan tää video, niin tulee sitten tää video tulee heti YouTube. On kyllä hyvä, mutta joo. Tässä oli se vittu. Tässä oli siis tämä teriyaki ja aasialainen chili teriyaki ja ranskalaisten sekoitus ja tämä mansikkajuoma eli strawberry ja mansikka. Vai oliko se? Katsotaan nopeasti. Mm, että mä en olisi väärässä. Mm, jes, mä olin oikeassa jo. Mutta joo, lähden sitten striimien parissa ja tulkaa pelaamaan mun Minecraft-serveri. Tänne alle tulee sitten linkki, mistä kautta, tulee se sama linkki siis, mistä kautta pääsee mun Minecraft-servulle. Eli se sama linkki tulee siis, että joo, hei hei. Ja striimin parissa, striimien ja mun servun parissa nähdään.